mistä tämä idea lähti Miehäketin kanssa tähän yhteistyöhön? Kun ekan kerran tästä kuulin Pian kautta, niin totesin, että tämä on hieno konsepti, että tätä pitää ilman muuta tukea. Ja Pian kautta päädyttiinkin tällaiseen yhteistyömalliin, että muutamaa työpajaa olisi tosiaan tuettu. Mahdollisesti niin harjoiteltu ensin tämän talon sisällä. Muistan, kun esitin tämän ajatuksen sitten tälle tietotekniikka-alan toimiryhmän hallitukselle, ja siellä herrat innostui heti, että voitaisiko me tehdä tämä itse. Mä olin, totta kai voidaan, ja siitä se sitten lähti. Me tehtiin yksinkertainen ohjelma nyt tietokoneella tuossa ennen lounasta. Kytkettiin Arduinoon ihan LED-lamppuja ja vilkuteltiin niitä. Kurssin selkeästi yksi parhaita puoli on se, että tämä aspekti, että tässä yhdistyy se koodaus tämmöisiin niin fyysisiin asioihin myös. Solenoidi, joka liikkuu, ja ledi, joka syttyy, niin kyllä se niin kuin tuo siihen semmoista konkretiaa mun mielestä ja syvyyttä. Meidän aivothan tykkää siitä, että tehdään käsillä. Ja kun sä rakennat jotain ja sitten siihen mietitään, että mitä se tekisi, on se Lego-robotti tai installaatio täällä, niin kyllä uskon, että se niinku ruokkii luovuutta ehkä vähän enemmän kuin se pelkkä visuaalinen, varsinkin nuorilla. Moi! Moro! Mun piti tulla katsoa, että miten nää sankarit on. Siinä kaksi poveria. Tää on muuten ihan killeri innovaatio. Tää on innovaatio. Nää trendithän kasvaa globaalisti. Tää maker-liike, johon liittyy 3D-printtaus ja nopea prototyypitys. Nämä on tosi tärkeitä. Monet isot yritykset hakee tämmöistä kellotaajuuden nostoa, minkä he ovat havainneet, että startup-maailmassa se kellotaajuus ja se innovoinnin suhteen on korkeampi. Mutta juuri kun katsotaan digitalisaatiota, niin minusta tässä kurssissa ja tässä mallissa on hienoa se, että me voidaan niin kuin voimaannuttaa nuoria ihmisiä niin kuin esimerkiksi rakentamaan itse. Ollaan luotu tässä tämä frontendi tähän Ioniin, Internet of Noise, ja tässä näkyy yhdistelmä teknistä tyylinäytettä ja akustiikkaa ja tilasuunnitteluakin. Kyllä se niin kuin musikaalisuus ehkä korostuu, kun me löydettiin tätä xylofonia. Ajateltiin panostaa sellaiseen kokonaisuuteen, että se ei silleen niin hajallaan. Oli iteratiivinen. Tämä oli varsinkin tämä näyttelyn kiinnittäminen tähän asiaan. Jos puhutaan digitalisaatiossa vielä tässä jonkun vuoden verran, että mitä se tarkoittaa. Se on ne elementit, kun tuli, ja ne tulee tässä esille. Se ihmiset alkaa ymmärtää sitten, mihin se ohjelmointi niin kuin liittyy, miten se näkyy kaikessa. Tämä on ehkä lähimpänä sitä projektityötä, mikä sitten niin just lopuksi. Että tämän tyyppisellä kokeilulla, että jos se pieni liekki edes syttyy siellä, joka sitten saattaa johtaa sitten just niin kuin jopa ammatinvalintaan tai muun vastaavan mielenkiinnon kasvamiseen. Niin. Jos tämä tulee vaikka journalisti ja se voi ohjelmoinnin kautta kiinnostua verkosta-analyysistä. Parhaat ideathan pitäisi tulla niin kuin periaatteessa toivottavasti tekniikan ulkopuolelta, että niin kuin näitä ideoita tarvitaan enemmän ja just sitä, että miten voidaan helpottaa elämää tai mikä ikinä halutaankaan tehdä. Että jos tämä mahdollisuus tulla tälle kurssille, niin kannattaa mennä. Se on selvä. Jos tämä niin kuin digitaalinen maailma ei vielä ole tuttu lukioijassa, niin kyllä se täytyy ottaa haltuun. Meille on perinteisesti aina opetettu, että miten tämä fyysinen maailma tässä meidän ympärillä, mikä me nähdään, voidaan koskettaa, miten se toimii. Se on intuitiivinen monelle, mutta sitten se, että mitä se näkymätön maailma, se digitaalinen maailma, miten se toimii, niin kyllä se on mun mielestä tulevaisuuden yleissivistyssä. Kiitos, Ville. Ja jatketaan yhteistyötä. Ilman muuta.